Kun viimeinen pasuna sai, taluta ei enää ole. Mutta kaikkein pelottavinta ei ole kaos, vaan se, kuka jää seisomaan, kun kaikki on ohi. Raamatun mukaan tulee päivä, jolloin taivas ei enää vaikene, vaan se täytyy 7 pasunan äänestä. Jokainen niistä merkitsee yhtä vaihetta historian pelottavimmasta tuomiosta. Monet eivät ymmärrä, että nämä pasunat eivät ole vain varoituksia, vaan viimeinen lähtölaskenta maailman loppuun. Ensimmäinen pasuna tuo tulta ja rakeita, jotka ovat sekoittuneet vereen. 3/3 talaa ja kaikki vihreä ruoho tuhoutuu. Toinen pasuna syöksee mereen kuin palavan vuoren. Vedet muuttuvat punaisiksi ja suuri osa meren elämästä kuolee. 3. pasunan myötä taivaalta tutoaa tähti nimeltä Köruho. Se myrkyttää joet ja lähteet, ja monet kuolevat juotuaan vettä. 4. pasuna timentää aurinnon, kuun ja tähdet. Päivä ja yö menettävät rajansa, ja valo vähenee koko maailmassa. 5. pasuna avaa syvyyden kuulun. Sieltä nousee olentoja, jotka eivät tata, vaan kiduttavat ihmisiä 5 pitkän kuukauden ajan. 6. pasuna vapauttaa 4 langennutta enkeliä ja tuhoisan armojan, joka surmaa 3 ihmiskunnasta. Ja lopulta 7. pasuna ei julista tuhoa, vaan voittoa. Ääni toivaasta sanoo, että maailman valtakunta kuuluu nyt Kristukselle, ja hän hallitsee ikuisesti. Tuomion keskeltä nousee toivo. Oletko valmis kuulemaan viimeisen pasunan? Kirjoita, Aamen, ja tutki lisää Jumalan sanan kätkettyjä salaisuuksia.